Norjasta uuden videon parista SM-maantie 2023 pyörähtänyt käyntiin. Tuli se Juho ja valmentaja Anteron kanssa ollaan täällä. Onks tää Lahden suunnalla ABC:llä puhelimesta katsotaan tähän hotellia. Sieltä Kotkan suunnalta ajellaan sinne ja käydään sitten siellä Pyhtälähän se puolimaraton juostaan, niin käydään sitten siellä kisapaikalla varmistamassa ja numerolaputtia hakemassa. Tällaista uutta videota pikkuhiljaa rupeaa sitten valmistumaan taas vuoden 2023 kisasta. Edellisen kerran se oli 2 vuotta sitten, eli 2021 samassa paikassa, että nyt ollaan taas uudestaan siellä Huutjärven koulun tai joku maastoissa tai siinä niin lähettyvillä kuulostavalla pyörätiellä tai maantiellä kuitenkin. Niin, että pari vuotta sitten tosiaan oli siellä kisasta, taas mennään uudestaan samaan suuntaan tai samaan kisapaikkaan. Löysin tämmöstä urheilujuomaa, Osheeda. Näyttää moni mainostavan tätä. Joo. Tää oli itseasiassa isompi kuin se toinen, se Gekatorade vai mikä se on, en tiedä. Saman väristä. Pomme Myrskylään. Navigaattori näytti lyhintä reittiä Kotkaan. Siinä luki sitten jossain vaiheessa, että Myrskylä 18, niin keksin, että käydään tuossa Lasse Virenin patsasta katsomassa, otetaan kuvat ja jatketaan matkaa. Vähän yllättäen siinä on sitten tää Virenin Lassen tai Mattipojan se rakennus tai mikä kuljetusalan kuorma-auto siinä edellä ajeli. Eli saattoi olla Matti tai ellei ole toista työntekijää, niin sitten Lasse itse ajella autoa, mutta kävästään patsasta tai kuvaamassa ihan lyhyt pätkä ja matka jatkuu sitten. Tilastopajan mukaan Lasse vetänyt puolikkaan 64.30. Semmoiseen, että silloin ei niin paljon juostukaan tätä puolimaratonia. Täällä on itse patsasi askellut sen mukainen. Täppästään parit kuvat ja se jatketaan matkaa sitten sen jälkeen. Mutta on Lasse puolikastakin juossut ja täällä on Lasse hölkkä, niin ei ollut virallinen reitti, niin 62 puolikkaa juossut. En tiedä paljonko oli alimittainen sillä kerralla. Tappaistaan kuvat. Saako Juha otettu, Juho sille päästä Anteron kanssa samaan kuvaan? Otanko pysty? Ota pystykuva. Tuutko Antero tähän poseeraamaan? Poseeraamaan? Niin. No niin. Kyllä me. Päästään coachin kanssa samaan kuvaan. Mutta se on mun varjoja tuossa. No. Aivan niin just. No, kaikki niin tommoinen surmiin. Mä voin ottaa susta, jos haluat itse päästä kuvaan. Sulla on Mika Myllylän paita, että mulla on toisen olympiavoittaja. Hiihtosankarin kuva paidassa. Katsotaan sitä samaa tavalla varjo. Kohtuu läheltä tuosta. Aurinko paistaa. Niin. Vähän pikkasen zoomaa ihan vähän. Katsotaan sitä saattaisi kolmas kokonaan. Vielä laitin kaikkea. Joo. Muutama noin. Joka päivä tämmönen turismikohde tuvasta. Sitten siihen molemmat. Aha, Antero ottaa vielä niin kuvan minun Musta ja Juhossa sitten. Kamera pyörii, mutta tää pyörii. Kiitos. Huomenna juostaa sitten hyvin, kun tämmönen sankarikin lähtee. Ite kuvassa ja Myrskylän Matin auton parassa ajettiin. Myrskylän Matin kuin Virenin Matin. Uusi kaveri tuli kyyti, Jonathan Kilpillä, J.K. Mies. Täältä Pyhtään ABC:ltä, että ihan suunnitellusti. Mä tiesin, että on eri Pyhtään kilpailuja. Jonathan tuli bussilla Helsingistä. Kuitenkin jäi pois. Tää Pyhtään keskusta ja Pyhtään se, mikä Huutjärven koulu, niin aika pitkä välimatka toisistaan.
pientä säätää sen suhteen, mutta mennään nyt sinne hotellille ja sitten mennään sinne kisapaikalle ja tehdään siellä sitten verryttelyt. Tämmöisiä suunnitelmia. Tosiaan nähtiin siinä Virenin Lassen poika Matti, ajettiin autolla sen kuorma-auton perässä, käytiin siinä patsaalla kuvauttamassa itseämme ja sen myrskylä läpi siinä. Navigaattori näytti lyhimmän, mä sen reitin, niin semmoista reittistä opasti meille. Hotelli, sama paikka missä 2 vuotta sitten, ihan samannäköinen aula. Suunnilleen samoja naamoja. Käydään kamaks vaihtamassa ja sitten mennään verryttelemään kisa-alueelle. Sakala. Varmistus tehty. Numero 39. Oma numero. Täällä on toi opas. Ohjeita ja täällä on osallistujat varmaan listattu. Tuu kyllä. Tätä tarjonta lähdetään verkkaiden tuonne. Siellä on kisareille. Lähdet siihen puolekkaalle vai? Joo, mä olin 2 vuotta sitten täällä. Että joo, no sitten sama paikka. Joo, kyllä. Niin. Joo. Käydään kerran kiertämässä reittiä ympäri. Pidänkö Antero autoon nää? Niin... Toivottavasti on täällä takasuoraan myötätuulta. Joo, näin on tilaus on siihen, jos olisi huomenna semmoinen. Niin... Millään tyyni, mutta jos tuuli käy, niin sitten myötätuuli siellä. Saatko sitä kuitenkin käyttää? Saa, jos siellä vaan kurkkoja on tilaa. Niin... Selvä. Lähdetään verryttelemään. Lottokaariakin selvinnyt tänne kisapaikalle. Kartan avulla. Samalla autolla tultiin. Triä tonne. Te jäi ihan tässä lähellä. 600 metriä taisi olla kilpailuohjeessa. Joo, okei, okay, niin just. Se oli se callingia. Sitten tosta vielä tuo. Numerot tonne ja lähdetään verryttelemään sit kisareitti ympäri. Lähettekö tätä tästä verkkaamaan? Joo. Selvä. Minä oottelen ne täällä. Suoraan YouTubeen kaikki menee tällä hetkellä tiedoksi vaan. Joo. Käy vaan katsoa kierros. Onko oikein numero? Mä tiedän se, että on se. Rullaus. Kolmas rullaus loppuu. Siihen 40 sekuntia, 35. Taisi vähän vauhti kiihtyä, kun tuli paremmin viimeisen. Sen verran lunta tuossa, että ei voinut kierrosta kiertää. Joo, verkka tehty, kisareitti läpi ja muutamat rullaukset. Tuntuma on ihan hyvä. Pieni kaupallinen mainos tähän. Tempo Running Storesta saa gel-nimbuksia.
Sitten mä oon nää saanut hyvät ja pehmeät kengät. Ostakaa mieluummin nää speedit. Niin, tehkää oma valinta. Noitakin muuten taitaa saada. Saa, siksi mä tulin näitä. Joo, näin juuri. Ja siihen tosiaan mukavaa palvelua Tomi Kannolta. Jos haluatte kenkäkauppoja tehdä, niin Tomi Kanto, Tempo Running Store. Kisapäivän aamu kello 7. Lähdin pienen kävelylenkin tekemään ennen aamupalaa. Hyvissä ajoin liikkeelle, niin kerkee kaurapuurot ja kahvit sitten sulaa. 12 on startti. Ihan odottavin fiiliksi tällä hetkellä. Tässä on maantie numero 15. Täällä tosiaan tää on Kotkaa varmaan tää, missä tää majapaikka on. Hotelli Jokipuisto. Ja tosiaan aamupala ja sitten odottelua taas. Ja siirrytään tänne kisapaikalle. Tää juomat jättää sinne puolista tuntia ennen kisaa, niin senkin puolista pari tuntia ennen starttia lähdetään täältä sinne kisapaikalle. Aamu kävely tällä hetkellä. Joo, hotellihuone hyvin palvella. Yksi yö nukuttu. Ihan kohtalaisen hyvin. Tosiaan aamulenkillä kävi kävelylenkillä. Sitten vähän tuossa aamupalaa syötiin ja pitkään istuttiin ja juteltiin. Ja milloin lähenee 10, niin lähdetään tätä kisapaikalle. Pitetään juomat ja sitten vähän vielä pari tuntia odotellaan. Nyt on sitten 2 tuntia tästä tuohon starttiin aikaa. Kaikki toistaiseksi ihan hyvin, jees. Tempoikien kisa Carlos Kemppala ylivoimaisessa johdossa. Seuraavia ei oikeastaan näykään tuolla. Taitaa olla pojat lähtenyt 17-19 sarjan kumpikin. Täällä on juottajia tuolla taustalla. Kohta lopetan kuvaamisen ja keskityn sitten omaan juoksuun. Tosiaan nuorten 10 kilometrin juoksut on startannut ja tää on toi 5.3 taitaa olla yksi kierros suunnilleen, mutta se ei lähtenyt tästä maalin kohdalta, niin sen takia tässä ei ole ihan se, no suunnilleen vitonen on tässä ja tuota tulee seuraava porukka siinä, onko musta se Anssi siinä, valkopaita ne on, mustat shortsit 19 sarjassa nyt, oli viime vuonna vielä 17 sarjassa. Hyvä Anssi! Hyvä! Nyt menee. Minä selkeästi en tiedä ketkä 19, ketkä 17 sarja, mutta tiivis porukka kuitenkin. Mutta joo, lopetan lähetyksen tähän näin ja ehkä sitten kisan jälkeen kuvaillaan lisää. Tai näin voi voittaa. Tässä on matkaa juostu 8 kilsaa. Otin tuosta Soilelta, joka oli juottamassa, niin kamera takareisi. Ja se oikeastaan se pakara kohta kinnaa. Ei pysty kovempaa vauhtia pitämään. Se tuli jo jonkun aikaa sitten. Tuntui viikko sitten. Se teuvo oli jokin sitä reipasta, niin siinä ei pystynyt kiristää vauhtia, kun takareisi vähän kinnat. Luulin, että se menee ohi. Oli hiirojalla. Meni jutteluksi. Tosiaan. Kävi hiirojalla. Luulin, että se menisi takareen. Sitten kun jänne varmaan kireellä, niin menisi ohi, mutta ei se ole mennä. Ei tunnu kevyessä tai levossa ollenkaan, mutta kovemmassa vauhdissa sitten. Veikkaa, että kun jänne hinnaa siellä. Tässä tämmöstä päivitystä takaa tulee kovia juoksijoita. Tää kannustaa. Tää hyvä jätkä. Painaa. Asi tuli. Hyvä.
Hyvä Markus. Niin on hyvä porukka. Pysyy vaan. Hyvä, hyvä. Tänään kyllä maaliin juosta tässä kehitys edessä. Takareesi tuntuu tämmössä 3.50 vauhdissakin jokin kympi ja keskeytään siihen. Tämä oli mun 15 SM maantien juoksu. Eka oli Teuvalla 9.70 sen jälkeen puolimaratoneja. Toivottavasti vielä kehtaa lähtee yleisen sarjan kisoihin. Veteraani saatat muuten kutsua nelivitosissa jo tänä vuonna. Katsotaan kuinka ajan käy. Kymppi tuli täyteen. 36.50. Joo. Joo, en oo sulle kertonut, täällä on niinku kireä täällä. Aa. Pakara. Sillä voi olla joku yksi jänne. Ei se takareisi sinänsä, mutta täällä niinku joku kinnaa. Niin. Joo, joo. Se oli virallinen syy. No niin. Merkataan se. Niin. Mä vielä laittaa lämmintä. No niin, joo. Semmonen. Lämmintä päälle ja tota, kannustamaan sitten muitten juoksuja. Vera Tapparin jäljellä kunnuntaa kuusi kärjestä. Kärki tulee täältä. Kahdeksantana. Tulee keula. Miesten keula tulee seuraavalle väliaikapisteelle. Siinä edelleen tuo nelikko yhdessä. Hyvä Juho, taisteli, taisteli. Hyvä sija, hyvä, hyvä. Hyvä Katri, paina painaa. Ihan yllätyksellinen. Jarkkoa ei näy. Äkkiseltään näytti, kun oli ihan mäki. Keronen, Leivi Keronen ja muita. Otto tulee täällä Nummelaakin kanssa. Hyvä Otto! Rasta rasta! Hyvin menee! Vitonen vielä! Siinähän oli yllätyksellisiä. Katoppa noita. Tässä on Loukkolahden. Tää kumpisten tonkaan. Joo, mielenkiintoista. Joo, yllätyksellisiä sijoja. Mennäänpä tänne vastaan ja katsotaan. Täällä on Julius Taskinen. Tässä on joku Lahden mies. Juuso Hakala. Matti Rauma. Sen porukka. Ehkä tohon olisi pitänyt ehkä itse pystyä. Tähän porukkaan, mutta en tiedä, oliko ne missään vauhdissa. Veikkaan, että ei ihan kymmenen, vaan huonommasta. Järvenpää Jarkko täällä rullailee. Eikä ihan nappiin mene silläkään. Loppuverryttelyt käynnissä. Odottelen tulla kärkiä, koska tulee maali. Tosiaan, ei tähän huvikseen viitti SM-jysen tulla keskeyttämään, mutta on tota karhuviesti ensi viikonloppuna. Sitten jo seuraavana Ventin pinkasu, seuraavana SM-maastot, kaikki viikon välein. Niin ehkä on ihan järkevää keskeyttää. Maanantain on hiero ja Arto Pasanen, naapurin hiero, niin jos sitä löytyisi jotakin kireyksiä tai muuta. Juoksu jatkuu ihan normaaliin tahtiin. Pihalamäki! Siinä menee tuota. Hyvä, hyvä.
Kapteenisarja on toinen. Täällä taas tällä hetkellä takaa tulee Leevi Kironen. Taistelee pronssimitalista. Ottaa pronssimitalin. Antti Pekkarini jäänyt 3 metriä. Neljäs sija tulee sieltä Antti Pekkarinistolle. Hyvä, hyvä. Taistelee maalien 10 metriä. Katsotaan kuinka käy. Pojat vääntää. Antti Mäki, viime vuoden Suomen mestari ja Grand Prix on toinut tuossa ratkaisuun. Tuo 10 000 metrin oma henkilökohtainen ennätys tuolla Espanjassa kertoo siitä, että Grand Prix on hyvässä kunnossa ja kevyesti tulee kevyesti rullaa. Anna Grand Prix tässä Suomen mestaruuden ja sitten viime vuoden mestari Antti Mäki on hyvänä kakkosena. Onko kellona, josta mitään tietoa, kun ei kuuluttaja kerran? Leevi Kironen. 3. Antti-Pekka Niinistö 4. Juho Ylmi 06:32 pyöristettynä tuo mestaruusaika 31.8 sekunnit. Menikö yhdellä 7 pintaa? En tiedä. Hyvä kuitenkin. Mahtavaa. Hyvä Otto, runtta, jätä akki lopussa, jätä. 1.06.37, pronssi ja Leevi Kironen 1.06.48, neljäs Antti-Pekka Niinistö 1.06.53 ja viides Juho Hylinen 1.06.58. Loppukiri, hyvä. Täältä tulee nuoret pojat ja vähän vanhemmatkin ehkä. Hyviä aikoihin kuitenkin. Hyvä Masa! Purista! Hyvä Mikko! Siitä niin Masa kiinni vielä! Hyvä! Loppukirja! Hyvä! Vauhin lisäyksen. Se vauhti niinku... Ne otti varmaan parissakin tässä niinku 15 sekkaa eroa. Monennellä kierroksella. Siinä sai kolmannella. Kolmannella, niin. Ja sitten ruvettiin ratkomaan tota. Niin, sitten otti se 15 sekunnin ero. Sitten myöskin siinä 15 sekunnin päässä niinku taas 5 kilsaa. Aivan, niin. Siinä samaa vauhtia yksin ja Wihlman vähän alkoi jäämään siitä. Niin, joo. Okay. Mut sitten taas... Sitten tuolla Antti joutui pysähtymään, niin ei pysähtynyt puskaan vaan tien varteen. Jaa, se oli semmoinen ongelma sitten. Joo, 5 kilsainen maailma. Kironenhän sen vei sitten, eikö niin? Joo, kyllä vei Kironen. Kramperi vei. Ei, sori, Kramperi. Tää just niin, Kironen oli mitä? Kironen oli 3. Joo, 3, niin just. Mut siis 5 kilsainen maali ja sitten alkoi saamaan oikeasti kiinni, että ei ollut kuin reilu 5 sekkaa. Joo. Eellä. Kun Antin perässä vähän aikaa yritti, mutta okay, sitten kun alkoi kyllä olemaan semmoinen koko vartalo kangistaminen, kun pikkuhiljaa niin, tulee 3 kilsainen maali. Aivan, niin. Vähän kun alkaa tuulikin puskea yksin. Niin. Joo, mutta jos olisi uskaltanut lähteä, en tiedä, pronssi olisi voinut olla. Joo. Koska ei sen Keronihan ei pystynyt yhtään kiristämään. Okay, niin. Mä sain kiinni sitä vielä niin kuin varmaan vikalla 5 sekunnin. Nälkää jäi. Olisiko ne spekulaatiota ollut? ABClle pitäis päästä vai? Makkarapannulle ja apsille. Siinä meni Alisen vaino, en tiedä tuolla Suomeen. Tuleeko Suomeen? Mennään lähemmäs katsomaan. Miten siinä käy? Selostaja on kyllä vähän pihalla, kun se ei kerro kellonaikoja ollenkaan. Se ei kerro, mitä kello näyttää. Se pitäisi kyllä kertoa koko aika yleisölle. Voittajat tuli maaliin, niin sanottiin vaan maalin tulon järjestys, mutta ei mitään muuta. Kellona, josta ei ole maalissa kelloa esimerkiksi. Näin, loppusuoralle Alisa Vainio. Alusta lähtee sitten tuonne omaan vauhtiaan. Ja tavoitteena oli varmasti tuo. 1.10 jäi alitus. Hieno, hyvä juoksu. Eikä sen taida edelleenkään mitään kellosta, paljonko meni aikaa. 1.11.30. Tulihan se siellä. 1. Joo. Otetaan tästä omaa takkia. Sitten siinä.